sitten, että ei paremmasta enää väliä. Ensin Halonen kahteen otteeseen, mutta ei, ja nyt Jader ei näe Halosta. Jader tulee hyvin kyllä sinne hyökkäysalueelle ja siellä Jader! Ja kuukauden pelaaja paukuttaa tänäänkin ensimmäisen maalin ja tilanteen 1-0, kun ottelua ollaan pelattu 4-3. Aika ilmiliekeissä tuo nainen. 3 vai 4 hattutemppu ja sitten Halonen ja Jader syöttää vielä Haloselle ja Halonen ujuttaa. Halonen ujuttaa pallon sieltä Rosenströmin pöksyistä ja näin peli on ja 2-0 ja siinä ei 18 sekuntia. Keskustaan sen jälkeen Kröger voisi yrittää vaikka laukua, Laine, sitten Rantala. Eikä Rantala keskustaa jalkavapaaks! Ja Rantala laittaa kyllä ihanan pommi sinne oikeaan ylä. Mutta hyvin Sireen kaivaa pallon ja sen jälkeen kaivaa Jader. Jader pitää pallon erittäin taitavasti noilla lonkeromaisilla jaloillaan Hannuksella. Hannuksella, joo, Jader ojaa maalin edestä tämän pelin 4-0. Siinä pallo on sitten hyvä 2-1, mutta tämäkin päätyy vain huonoon syöttöön. Sen jälkeen Jader löytää Halosen sieltä syvältä. Halonen, Hannuksella olisi siinä mukana. Jader! Hattu täyteen tänäänkin! Siitä Halosen syötöstä Jader ohjaa vain pallon maaliin. Ja on kyllä taidokas ohjaus. Sitten Rosenström ajaa sinne keskustaan ja sitten tämä on kyllä sääntöjen mukainen tempaus ja Stubbe torjuu maalivahtina, mutta ei torju enää toista kertaa. Ja Hannuksella satuttaa siinä nilkkaansa pahemman.